tehtäviin saatu liikkeelle. Kyseessä on poltettu maaelokuvan koekuvaukset ja mä oon Juha Lepistö ja tulen ohjaamaan kesällä aloitettavan elokuvan kuvauksissa. Lisäksi olen toisena käsikirjoittajana ollut monten tekstiä ja sitten myöskin jonkun verran mukana tässä tuotannollisessa kuviossa. Tästä tilaisuudesta tullaan valitsemaan monta miestä ja monta naista erilaisiin rooleihin. Lähinnä etsitään kahteen aika keskeiseen rooliin näyttelijöitä, nimenomaan näihin Teroksi ja Elinaksi, joita rooleja luettekin tässä koekuvauksessa, mutta siellä on myös lukuisa joukko sitten erikokoisia, vähän pienempiä ja suurempia rooleja, mitä näyttelijä pelolla ei. Harrastatko sä jotain nyrkkeilyä? Oletko joskus harrastanut? Joo, jos 3-4 vuotta. No nyt ei enää kauhean aktiivisesti ole. Tuo teatteri käynyt niin paljon aikaa, että teillä on reeni. Missä teatterissa? Tuolla Kaarinan nuorisoteatterissa. Timo Juhani Hirvikangas. Jumalaut, kun vois joskus olla itelläkin noin selvät kuviot. No, mulla on sitten selkeät kuviot vai? No helvetti. Tavoitteet turheilus, hyvä muija. Eikö sulla muutenkin ihan kaikki kohdilla? Et ei tarvitsis ottaa päähän muu kuin kehäs. Ei vaan ole. Taru Salonen. Mistä päin? Täältä Turusta. Mä oon tuossa 4 vuotta tuolla Turun nuoressa teatterissa. Nätti numessa olisi 54-neliöinen kaksio. Se olisi 2900 kuussa. Siinä olisi vesi ja sähkö. Turha kai tässä edes yrittää mitään yhteistä asuntoa katsoa. Kuitenkaan se koskaan olisi. No niin. Hiljaisuus 2.17.09 liikkeelle. Tää. Sit sä näet ton biljardimainan tuossa noin. Ja sit semmonen ilme, et... Mä kyllä lennän. Mä lennän tuon ajo. Joo, kyllä. Joo. Katso on heissä, mutta joo. Yes. Just sitä. Siin vaiheessa, kun Jarno lähtee sinne. Ei mun tarvi ymmärtää, kun tää yksi kuva kerrallaan. Ei niin. 10. Olkaa hyvä. Irti! Kiitos! Aika hyvä. Olkaa hyvät. Eräpäin. Se on eräpäin. Nyt tuli liian kovin. Tuli. Ja se käsi näkyy täältä, niin kuin täältä puolelta ylitteen. Kato näin. Mitä tekee? Ottakaa hyvä! Kiitos!
Klaffit. 14, 17, 16. Ole hyvä. Kiitos. Mun mielestä ehdit just hyvin. Ei liian aikaisin, ei liian myöhä. Ole hyvä. Kiitos. Alku oli hyvä, mutta jos sä saisit vähän niinku näyttävämmän jollain siitä sun alastulosta. Niin. Vauhdin siihen ja semmonen suuri eläin. Niin mä ajattelin sen ekan lyöntiin, kun se lyö, niin ja mä yritän ottaa niinku... Tai mä otan käsistä. Mut kun ekan kerran tuut alas, niin tuut ja tälle. Joo joo. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Uudestaan. Nero irrottaa heti siitä, kun mä oon huutanut, olkaa hyvä. Aho. Ja itseasiassa olkaa sanan jälkeen sä irrotat ja hyvät, niin sä lyö. Joo. Okei, okay, noin. 14. 17, 5, 6. Olkaa hyvä. Eräpäivä! Selkäkameraa päin. Toikin voi olla Terot semmonen. Kyllä mä koitan keksiä semmonen, just yrität vaan puutella oikein mun mua siinä. Sä ilmeet itseasiassa tuossa, kun sä luet sitä. Mä rupes miettimään, mitä mä sen. Lue sitä ja sit tuota jalko nyt meni liikaa puolelle. Täältä ei kuulu nyt oikeesti mitään. Vähän te voitte miettiä sitäkin, että miten liikutta, miten koskettavan näköistä se on kuin iso mies itkeen. Ihan oikeesti. Se on. Siitä tulee jätkät niin jäätävä kohtaus, että se on suomalaista elokuvahistoriaa. Se oli jo seitsemän veljestä. Niin, siis hei, ihan oikeesti, nimittäin nää kohtauksia ne Jussipatsan jäätään. Yeah.
Nalle! Skrattar du där? Vi måste spela nu. Koti tulee vaan lintujan olla. Ajan vaikean taas. Sopi pelottaa aina odottaa. Meitä vain tunnettomaisaa. Luottaa koti parempaa. Meitä se unelma. Suomi odottaa. Katse jäädä saa. Meidän tosiaan, että me löydetään sut. No en. Mä aion kyllä maksaa. Sulla on se hyvä tahto. Se kato riitä. Näytetään käteisenä. Otan vähän lisäaika. Se ei onnistu enää. Sä maksat nyt! Kun mulla ei oo vittu rahaa! Täällä oikein tapahtuu. Tuli itse katsomaan. Mihin ne vaan sen jälkeen? Olisin mä nyt jumalautta valitettavasti hän ei pysty liikuttamaan jalkoja. Pelottaa aina odottaa meitä vain poltettu.